Hyvää iltaa katsojat! Tervetuloa Sartsan keittiöön. Tänään käymme tietoiskun muodossa läpi turvallisuusasioita. Aloitamme tästä sammutuspeitteestä. Sammutuspeite on aina punaisessa nailonpussissa ja se pitäisi olla sellaisella paikalla keittiössä, että jos uuni sattuu syttymään tuleen, mitä tässä keittiössä harvoin toki tapahtuu, sammutuspeite on helposti irrotettavissa. Sammutuspeitteen irrottaminen tapahtuu näin. Täällä olevista naruista nykästään voimakkaasti. Alapuoli aukeaa täältä. Peitteen kulmat kääritään käsien suojaksi ja peitteen kanssa mennään sitten tukahduttamaan mahdollinen palo. Sammutuspeite suosittelen jokaiselle kotikokille oman keittiön. Lisäksi jokaisessa keittiössä tai keittiön läheisyydessä tulee olla uusilla pattereilla varustettu palokello. Palokello kuuluu testata säännöllisin väliajoin, että se on toimivuudeltaan kunnollinen. Minä itse henkilökohtaisesti testaan palokelloa viikoittain. Se alkaa soimaan ilman, että painan testinappulaa. Usein pelkkä käyskentely täällä keittiötiloissa riittänee laukaisemaan tämän palokellon. Ja hyvin toimii. Toki tästä kun se huutaa useasti, niin aiheutuu se, että pattereita joutuu vähän tihempään tahtiin sitten vaihtelemaan sinne palokelloon. Tällä palokellolla on myös toinen tarkoitus. Se ei ainoastaan ilmoita siitä, että keittiö olisi liekeissä. Tämä nimenomainen kello täällä katossa ilmoittaa myös meille sen, että ruoka on kypsää. Ja tästä keittiöstä ei koskaan tule raakaa ruokaa. Lisäksi meillä on tässä keittiössä myös ensiapulaukku, mikä on hyvin tärkeä asia. Jos niitä palovammoja sattuu, ruoka palaa pohjaan, yleisesti ottaen alkaa kokkailu ahdistamaan, meiltä löytyy sitten täältä ensiapulaukusta tärkeitä tarvikkeita. Aloitamme verenpainemittarista. Verenpainemittari tulee jokaisessa kunnon keittiössä olla ihan sen vuoksi, että jos et ole kokkailun ammattilainen, joskus saattaa verenpaine nousta siinä kokkailun lomassa, jos ei ole humppakuutiota mukana. Silloin voimme näppärästi tällä mittarilla katsoa, että missä lukemissa se verenpaine on, että tarvitseeko sitä alkaa sitten jollain madalta. Lisäksi jos oikein kova savuvahinko sattuu, niin meillä on tämmöinen sarvikuono. Eli jos olet kerennyt hengittämään sitä haitallista savua tuonne kuontaloon, niin sinne vaan suolavettä, pari desiä ja sitten huljutellaan tästä sieraimet. Putsaantuu mukavasti, eikä ahdista enää paljon. Lisäksi sitten jos on oikein kovasti mennyt savua keuhkoihin, niin meillä on sitten täällä PEF-mittari, että voidaan tästä ihan asteikolta katsella, että missä tilassa se nyt on se hengitys sitten tämän kokkailureissun jälkeen. Lisäksi täältä löytyy sitten sideharsotarvetta, kolmioliinaa, suusuojainta, ohjeita kaikenlaisiin tapaturmiin, palovamma-voidetta, laastaria. Pitäkää hyvät ihmiset huoli, että teillä on keittiössä kaikki nämä tarpeelliset asiat. Unohtamatta tarpeeksi pitkää patakinnasta sekä patalakkua. Toivotamme kaikille oikein mukavia kokkaushetkiä. Tämä tällä kertaa Sartsan keittiöstä.